voi yrittää ottaa chestejä. Jaksaltiko taas täällä ja nytten me ajateltiin voittaa. 5. kerta. 5. Ja ihan älyttömän turhauttavaa. Mä yritän nappaa tosta chestiä ja lähdetään sit vetää. Joo, 1 chesti, toden sanoo. Näin se on. Joo, hullua kamaa! Ei jaksettanut ihan hullua kamaa. Juokse tänne, mua lyötiin. Joo, muakin lyötiin. Mulla lyötiin kivimiekka. Noniin, juokse. Ihan hullua kamaa oikeesti aloituksessa. Mä sain yhden Aaroni. No mä sain ase, jolla voi trollata tyyppejä. Eikä sai tällaista kamaa. Joo, no anna mulle ase. Tai ainakin ruokaa, jos et muuta. Mulla ei sulle asetta, mutta mulla on sulle tollaset. Tuolla on, otan Joo, nää. mä sain kivimiekan. Oi hyvä, mullakin oli nyt tää. Mikä testi? Aaroni, mulla on 3 Aaronia. Oi, nyt tulee Aaron miekka. Älä mene spavnille vielä. Mä menen enchanttaa mun miekan. Mitä? Mun miekka katos! Katosko? Joo, se klittasi silleen, se piti kadottaa toi chesti, niin se kadotti mun miekan. Mulla on 3 Aaronia, mä saan... yksi miekka. Okei. Kivimiekka. Mä voin olla sitten fighteri tällä kertaa nyt alussa. Tällä kertaa mä saan Aaron miekan. Kuule. Mä otan vedessä. On sulla miekka kädessä? Mä teen Aaron miekan. Sulla on toi ja se. No mulla on parempi kuin aion miekka. Onks sulla ruokaa mulle yhtään? Ei. Jos joku ei siis vielä tiennyt, niin taas Borderman PvP ei tubeta. Ei tubeta. Pelaa. Hei! Löikö sä just mua vai? Mä... Tyyppi osui kaktukseen. Lyks mua joku? Oi tapetota! Apua! Laapu se! Sehän lentää. Noniin, se meni tulee. Ota vaan se. Mitä se tuolla menee? Jes, mä sain tapettua sen! Mä sain tapettua sen! Juu, toi ihan legit. Anna mulla se Timu chestplate. Ei, mä otan se itselleni. Okei, please. Kato, mulla on muuten paljon huonompaa kamaa. Mä sain ruokaa ihan älyttömästi. No kun sä saat tonkin oikein. Sä saat multa tällaisen. Hieman parennusta. Nyt mä annan tästä väärille. Haluatko sä kivimiekan? Siinä. En mä tarvii, kun mä saan se Aaron-miekan. Mä voin ottaa se täks ajaksi. Vittu, oli oikeesti hyvä, että me saatiin toi tapettua. Mäkin etsään mun miekan. Ei, mulla on 31 leveli etsään tänään. Sun levelit tulee sun extra leveliksi. Oota, tuu tänne. Täällä on enchanting table. Niin, mut kun mun pitää eikä tehdä se Aaron-miekka. Ei muuten, mäkin voin tehdä itselleni. Mullakin on Iron ja... Oi, tuolla on 2 tyyppiä. Noi tappelee! Mä käyn siivoo. Niin on hullu kama oikeesti. Are you know, man, bro? Joo, mä sain tapon. Mulla on 2 Timua. Siellä on Tima. Siellä on, kato, tässä. Mulla on 2 timanttia. Saanko mä sen Timu chestplate? Ota siitä. No niin, mulla on parhaimmat armorit, mitä tässä voi olla. Joo, ja meillä on ihan hullua kama oikeesti. Mulla on kato mua. Tää on parhaimmat armorit, mitä tässä voi olla. Ota. Mä teen eka miekan, suojele sä eka mua. Ota, missä täällä on toi... Se ei oo siellä keskellä. Täällä on. Mä teen eka miekan. Hoi, tossa on muuten aerohousut mulle. Juu. Joo, nyt mullakin on vähän parempaa taas. Sitten mä entsaa vielä. Hei, mulla on 6 ironia. Ota. Mä teen itselleni Iron miekan. Mä tein itselleni Anna-Liisa. Anna-Liisan, ok. #master. Ota. Onks sun leveleitä? Tää lagaa. Anna mulla on. Ota mun Iron miekkaa enchanttaa. No mulla on 31 leveleitä. Onks sun leveleitä? No, ota se ja enchanttaa se miekka mulle. Joo, venää. On movia 28 nuolta. Hei, tässä on enchanting table. Tässäkin on. Ok, se on vähän suojasamassa paikassa. Ykkösen lähti. Noniin. Siitä saat. Mä et saamaan joka ikisen armori. Hei, joku povaa sua. Se on myös ykkönen Unbreakin. Se on toi yhden tyypin skeleton. Suojaa nyt mua, että mulla ei ole armoreita, kun mä en saa.
Ykkönen. Tää tyyppi tulee täältä. Ykkönen. Mä komposin sitä hullusti oikeesti. Joo, mä sain tapettua sen. Kuutonen. Onko sulla toista Timun chestplatea? Laatikko? Ei, mutta mä sain... Kimmo Mitä mä tarvisin Kato mun nyt, mulla kamoja. vaan... Mitä? Kato mun kamoja. Mulla on tää chestplate ilman ensattu. Venän mä käyn entsaa vielä mun bovi. Joo, mä otan tästä vähän hyvää kamaa. Tää yksi skeleton ampuu koko ajan ohi. Ei vitsi, mä heitin tosta timanttihuti. Noniin, mulla on golden apple. Okei, mä tapataan skeletoni. Mulla on G-apple. Okei. Onko se spawnilla vielä? Täällä ollaan. Missä? Ai siellä. Mulla on G-apple. Onko sulla yhtä ironia? Yhtään ironia. Ei, Joo. mut tuolla kasassa todennäköisesti löytyy. Niin mitä sit mä saan tehtyä sullekin Iron Kingat. Joo, mä luuttaan tästä yhtä kamaa, jonka mä haluun. Veditkö sä sen sit pois? Kuten... Onko sulla enchantattu bovi? Oh, mulla on kaksikin. Mun oma. Anna mulle toinen. Mä oon tyyppi jäljellä. 4, lol. Joo, me ei voida tällä kertaa, me ei voida hävitä tällä kertaa. Vihdoin onnistuva matsi. Iron Boots? Ei oo Iron Bootsei. Mutta voiko se tehdä? Joo, mutta mä tarvii Ironia. No en mä välttämättä tarvitse. Mulla on tää meistä parhaimmat armorit ja sulla on melkein. Meistä on toisiksi parhaat armorit. Tavallaan. Ota tuon Flintin tuolta. Niin muuten 2000 tilaajia on tullut boksilla täyteen. Niin on. Sattuisiko sulla ole muuten yhtä timanttia? Ei satu olemaan. Harmi, mulla olisi ollut kato yksi. Aina mä haluun kysyä tän. Mitä boksi tekee spessuksella? En mä tiedä. Niin, kysytään. Mun pää on tyhjä. Sen takia mä sanoin, kysytään katsojilta. Okay. Voi jumaa, mä kellyin sua. Tuu tänne. Kakkua! Joo. Spawnasitko oikeesti 3 tähän näin? Juu. Mä vedin nää kummallakin tapot. No, koska ne otti damagea, koska ne joutui tohon sivuun. No meillä on oikeesti ihan hullua kamaa nytte. Niinku parempaa kuin meillä on koskaan ollut. Ja hei, muuten nyt mulla on 1 levu. Suojaaksä mua? Suojaa mua. Juu. Suojaa mua oikeesti elämällä. Suojaa. Kiitos. No, tulis nyt yhden enchantti. Mä voin Ihan etsi nice. Mulla on vielä 10 leveli. Mä sain projection ja unbreak. No mulla on unbreakin vaan, sen takia mä kysyn. Ei tää hattu mulle, mä entsaan se. Onko siinä aika sulle se chestplate ja sitten tässä on sulle tää hattu. Kun me ei tee tulla mitään. Pistä väliaikaiseksi tänne hattuun tän ironisen. Juu. Projekti on 1. Ole hyvä. Kiitos. Kengätkin voit vielä heittää, jos haluat. Onko siinä? On kultakengät. Itse mä haen sulle chain kengät. Hei, tuolla on tyyppi. Kato mitä kamaa sillä. Se vähän logaa, mun se lentää. Meikä vähän kombo. Nohan It's combo. No easy. Sillä on Iron Kingat. Joo, mä otan ne. Ei kun Ui. enchanttaa ne muuten mulle, satit ne. No, No, mä en saa, niin mä just droppasin ne. Ei siinä mitään, mulla ei ei oo mitään. kenkiä. Täällä on minä, sinä ja sitten täällä pitäisi olla muitakin tyyppejä kyllä. Joo, 1 tyyppi vaan. Ai, 1 tyyppi muu kuin sinä. Joo. Siis me 2 ja 1 tyyppi. Okay. Missäköhän se tyyppi? Sniperman 1. Missäköhän se tyyppi on? Tuolla! Sillä ei oo mitään kamaa. Onko Eikö? se häkkäri? Anna nyt! Missä se on se kamakasa, missä oli se... Ne katoo, ne kaikki tosta. Onko sulla Tää aivan tältä- kenkiä? Mulle.
Ei ole. On, No, otetaan tälle. vedetäänkö jolot? Ilman armoreita puumiekalla. Okei. Ei huijausta. Ei. Heitetään armorit tohon noin. Joo, mä heitän nää tänne. Jos mä otan, mä saan salamoita. Pitää syödä aika ruokapalkit täyteen. Mä heitän joka ikisen tavaraa, mitä mulla. Okei, puumiekka. Se on vaan puumiekka. No niin, ei bovia. Ei flinttiä ja stiiliä. Ei flinttiä ja stiiliä. Eikä Mulla on vaan tässä ruokaa, että mä syön nopea. Joo, okay. Noniin. Let's start. T. Venä, hei, onks sulla noin kultaomenan jutut? En mä missään vaiheessa syönyt kultaista omenaa. No sulla on ne jutut kumminkin. Okei, NYT nyt. Oi vitsi, sä kompoot mulle liikkavasti. On niin, se oli easy tietty. No, tää oli ihan loistava matsi. Toivottavasti piditte. Tiedätkö Jos liikkeen? Borderman PvP:llä olisi kanava, subatkaa myös se. Mut kun ei ole, ei haittaa. Mutta tää oli ihan mahtava matsi. Toivottavasti piditte. Muistakaa tykätä. Muistakaa painaa sitä tykkäysnappia, muistakaa kommentoida, muistakaa erityisesti tilata kanavani. Mun nimi on X-laatikko, toi on Borderman PvP ja tää Se oli on nyt sitten moro. tässä. Moikka! Sano moikka. Moikka.